haluan päästä tekemään samaa työtä, jota olen aikaisemmin tehnyt yli 12 vuoden ajan. Minähän olin Euroopan parlamentissa vuoden 1995 alusta vuoden 2007 alkupuolelle saakka. Ensisijainen tehtäväni oli puolustaa Suomen itsenäisyyttä ja ajaa Suomen kansallisia etuja. Näitä asioita haluaisin taas päästä sinne hoitamaan. Lisäksi haluan vaikuttaa koko ihmiskunnan tulevaisuuteen. Euroopan unioni on merkittävä globaali toimija kauppapolitiikassa, ympäristöpolitiikassa ja kehityspolitiikassa, eli toiminnassa köyhyyden poistamiseksi ja kestävän kehityksen edistämiseksi. Näitä töitä tein ministerinä edellisessä hallituksessa ja voisin päästä tätä työtä jatkamaan. Paavo Väyrynen, sinä olet ilmoittanut, että pyrit näissä vaaleissa kuninkaaksi, äänikuninkaaksi ja sitten vielä presidentiksi. Millä tavoin tällaiset puheet täytyy ymmärtää? No, osittainhan tässä on ollut kysymys vappuhuumorista, mutta ajattelen niin, että jos pääsisin äänikuninkaaksi ja saisin vahvan valtakirjan kansalaisilta, niin voisin pyrkiä tehokkaasti vaikuttamaan Suomen ja Euroopan ja koko ihmiskunnan tulevaisuuteen. Vaalitulos vaikuttaa myös siihen, millaisia tehtäviä parlamentissa itse kukin voi saada. Siellähän useilla kielillä ryhmän ja valiokunnan puheenjohtajia kutsutaan presidenteiksi. Ja tässä mielessä olisi, jos vaalit menevät hyvin, niin mahdollista tavoitella tällaista puheenjohtajuutta, eli presidentin tehtävää joko ryhmässä tai valiokunnassa. Erityisen tärkeää on mielestäni se, että liberaaliryhmän linja saadaan muutetuksi.